Morjesta. Ja tosiaan, ennen kuin sanon tähän mitään, niin messujen aikana sitten PK-storeen verkkokaupassa, niin siellä on sitten erikoistarjouksia, siellä on huomassa sinne 18 päivää asti. Niin kannattaa niitä tutkia sieltä, jos semmoiset spesiaalitarjoukset kiinnostaa. Ja mitä nyt messulla esimerkiksi sitten on, niin ja nyt mitkä tuli verkkokauppaan, niin on nämä Orga Small Fishit. Tässä on ihan pikkukalan näköinen, niin kuin näette. Näette tuo profiili, niin nämä lähtee mulla niinku pilkintään nyt testiin. Testi, tää on aika, se on ihan pikkukalan näköinen kaveri kyllä. Ja nekin löytyy verkkokaupasta, löytyy näitä värejä vaikka kuinka paljon. Vaikka kuinka paljon. Hyvän näköisiä kavereita. Löytyy luomuja ja ärsyvärejä. Ja sitten Orgaltahan löytyy niitä uutuuksia. Muitakin. Tämmöstä sirppipyrstöstä. Tämmöset sirppipyrstömallisethan on ollut kuhalle kansa keväsinkin kylmäpäin aikka, niin aika hyviä. Ja sitten muita kuhamallia, isompata, pienempätä orkasädistä. Niitä löytyy monenlaisia. Sitten tämmösiä matomalleja löytyy, isompia, pienempiä. Tuokki vaikka Ropsottiin tai sitten Karolina tai tämmöisenä rikkauksena, niin mielenkiintoinen kaveri katsoa, että miten rupeaa kuhalle toimimaan, kun tuo avovesi kanssa sitten alakka. Mutta semmosia uutuuksia tosiaan, ja nuo lähettää sitten katsomaan pilikillä testomaan nuo Small Fishit. Heti huomenna lähden pilikillä testomaan ja katsotaan, että mitenkä ne sitten toimii, että löytyykö siltä, löyvänkö alueita, missä on kaloja, ja sitten, että miten ne toimii niille kaloille tietenkin. Ja VK-storen osastolla tosiaan niin orga-esittelijät on siellä messujen aikana näyttämässä ja esittelemässä noita, myymässä noita kaikkea uusia orgia ja mitä on tälle kaavalle tullut ja sitten vanhempi. Ja sitten verkkokaupasta löytyy kaikkea muuta. Uudelle kaavalle siinä on Westinin tuo pelakeari, tuon näköinen vertikaali. Näillähän on kanssa aika isoja kuhia suonneet. Tällä mallilla, että niistäkin löytyy värikartto pienempätä isompata. Se messulla on sairasta, erikoisväriä pinkkiä. Sekin on aika mielenkiintoisen näköinen. Ja sitten verkkokaupassa on näitä jikilajitelmia. Eli tässä on vertikaali jikilajitelma 300 grammoa. No sitähän nyt ei verkkokaupasta välttämättä älyä kukaan, että 300 grammoa näitä jikiä, että paljonko niitä on, mutta tuosta nyt pussista suunnilleen näkytä. Siinä jonkun verran on vertikaaleja, vertikaalinkejä. Ahvelajitelma löytyy omaa. Siinä on kansa. Tämä on KP Patsin kaikki lajitelmat. Siinä on sitten se tunne jikilajitelma nimellä, eli tässä on tuota sekaasi, siinä on ahventa, kuhho, vertikaalia, kaikkea sekaasi. Ja sitten on kuhajikilajitelma. Ja siinä tullaan aika paljon noita jikejä samassa tällissä niin sanottu. Mutta ei tässä mitään. Tosiaan niin huomenna lähden pilikille ja pikkuhiljaa mennä, avovesi kanssa lähestyy ja tuota, venettä on siltä tulossa ja venettä tosiaan tulossa sun muuta ja mielenkiintoinen. Sillä taustalla vähän näkki, kun on sillä alkaa olla tavaroita läjässä, että tässä muuttakin lähestyy, niin tuota, joutuu kalahunettakin tuota, niin pikkuhiljaa lyömään läjään tässä. Että huhtikuu on semmonen kuukkaista, on kaikki muuttoa ja veneet tulloa ja kaikkea muuta. Samalla siinä alkaa ihan niillä näppäimillä se avovesikaasia. Tuota, huhtikuun lopussa on jo sitten merikarvia, jokipäivää ja näin, että tapahtumata ja toimintaa kyllä riittää.
Mutta eipä mulla tässä tämän kuumaisempi ja pikkuinen infovideo tänne Pottukorankki-kanavan puolelle ja ei mitään, kun jatketaan näillä eväillä ja suosittelen orkia sitten hankkimaan varastoon, että sehän on tuo orka voitti eräläheissä niin parhaan kuhajikin palakinnon, niin kyllä ne pitäisi toimivia olla. Mutta avovesikaavella ne laitetaan tiukkaan testiin. Pottukora laittaa ne testiin sitten, niin katsotaan. Ja huomenna pilkillä laitetaan testiin niin small fishit ja katsotaan mitä tapahtuu. Mutta ei muuta kuin näin kuvia ja näin tunnelmia.